Spotify Premiumissa on joitakin huippuominaisuuksia. Musiikki on kaikkialla, kaikissa laitteissasi. Voit ladata kappaleita ja kuunnella niitä ilman verkkoyhteyttä. Ja ne kuulostavatkin paremmin. Sanotaan näin, me uskomme sinun pitävän siitä. Jos kuitenkaan et, tässä toinen loistava toiminto. Voit peruuttaa sen milloin tahansa. Klikkaa banneria ja kokeile Spotify Premiumia riskittä. Kelaa pelaa, esittää
sä tunnettiin minut hyvin. Meren rantaan taas, missä puhaltaa tuo tuuli, joka puhdistaa tän palavan pään ja kaiken jälleen uudesti nään.
kokeilla Spotifyta ilmaiseksi puhelimessasi. Spotify Premiumin 30 päivän kokeilulla puhelimestasi tulee maailman paras musiikkisoitin. Striimaa miljoonista kappaleista liikkeellä ollessasi ja lataa musiikkia voidaksesi kuunnella ilman verkkoyhteyttä. Kaikki ilmaiseksi 30 päivän ajan. Aloita kokeilu klikkaamalla banneri. Kumpikaan meistä ei oo eikä
ja valta pois niiden käsistä, jotka kuitenkaan eivät ymmärrä. Ole ilolla paha ihminen. Tämä ei ole kuolin vuoden. Ole hyvä ja tee se mua. Valta pois niiden käsistä, jotka kuitenkaan eivät ymmärrä. Ole ilolla paha ihminen. Älä kumarra niiden patsaita, joiden tuottamat on sun ongelmat. Ole ilolla paha ihminen. Spotify Premiumin 30 päivän ilmaisella kokeiluajalla et menetä mitään, paitsi mainokset. Voit nauttia musiikista keskeytyksettä kaikilla laitteillasi 30 päivän ajan. Kokeile nyt Spotify Premiumia ilmaiseksi. Aloita klikkaamalla banneria. Kuunteletko yhtä kappaletta, mutta haluat nopeasti tsekata toisen? Klikkaa ja pidä alhaalla Discover-sivun erityistä play-painiketta kuullaksesi näytettä. Jos pidät kuulemastasi, voit soittaa koko biisin saman tien. Jos et, päästä vain painike, niin palaa takaisin alkuperäiseen kappaleeseen.